niin, näkyyköhän tää teille? No ettehän työ voi minulle vastata, kun työ ootte siellä. Katsotte tätä tallennetta. No eiköhän tää näin takista sitten lopuksi. Joo, nyt... Ai niin, laitetaan vielä esitystilaan tosta. No, joo. No, tässä on nyt tämmönen... Arvaako kukaan, mikä laulu on, mihin tää perustuu? Tää on tuttu semmonen joululaulu. No se on Petteri Punakuonosta. Liittyy nyt siihen, että kun me ollaan nämä kaikki klassiset taidesuuntaukset käyty lävitte, niin minä nyt sit ajattelin, että tähän loppuun otetaan jotain vähän uudempaa tuulahusta, niin valitsin nyt sitten tämän tämmöisen cyberpalmulaisen koulukunnan, mitä katsotaan tässä loppuvaiheessa sitten, millainen juttu on kyseessä. Ja viimeinen tosiaan kokonaisuus, mikä teillä nyt tässä sitten on. Tossa vielä vähän sitä, miten cyberpalmulaiset itse sitä ajattelee. Eli näyttää, että on paljon asiaa, niin vielä lisää lisätään tuota voimasanaa tuosta nyt toista. Löysin tän tuolta, kun Futisfoorumilla Myllykosken pallon topikkia luin, niin siellä oli tällainen joku cyberpalmulaisuuden edustaja, joka sitten valasi tätä asiaa vähän enemmän. Joo. No, tää on tosiaan tää kyberneettisyys, mistä tää tulee tää cyber. Se lausutaan siis vähän kuin saipa. Ja tää palmu tulee sitten tästä niinku juhanipalmusta. Mut mennään siihen sitten vähän tässä myöhemmin, että se ei välttämättä tässä tyylisuunnassa näy, että ehkä enemmän sitten semmoista elämän asennetta. Että aika tämmönen uusi, yksityiskohtainen, kuvataiteellinen koulukunta toimii tosiaan tämmöistä virallista taideinstituutioiden ulkopuolella, että on niinku tämmöistä itse-taidetta, itse tehty elämä tai outsider-taide, Lart Brut ja sen määritelmän mukaista. Ja niin kuin jos lähdetään muistatte niistä ensiluennoista, niin tällaiset niin kuin runsauden sarvi, ikuisesti vaurautta tuottava sampo on minusta sellaisia eräitä niin kuin kulttuurista tuttuja vertailukohtia siihen niin kuin tässä taiteessa esiintyvään runsauteen. Ja toisaalta sitten voidaan tätä jumalaisen näytelmän kuvausta helvetistä eri tasoineen, niin voidaan tässä niin kuin miettiä, että se on osin se semmoinen juttu. Joo. Minä en ole ihan varma paljon näitä cyberpalmulaisia, että voi olla, että niitä on 10, mutta voi olla, että jopa satoja. Ne on anonyymejä nämä tekijät. Ei tiedä yhtään kuka tätä touhua tekee. No ihan ensimmäinen, voi vitsi toi vuosiluku ei tossa. Oliko se 2022 varmaan oli tää fossiilitrupaduuri kun on tullut. Niin. Tässä on tää Idolsissa, tää on tää. Mä en muista tää pojan nimeä, mutta Hannalle silloin hävisi. Te muistatte Hanna, niin se on tossa, siinä on aika, ei ole vielä ihan kauheasti näitä niinku cyberpalmulaisuuden tunnuselementtejä, mutta niinku langat näkyy sanotaan. Tässä sitten jo vähän enemmän sitten tätä niinku cyberpalmulaisuuden ydintä. Tää on ensimmäinen teos, tää risteilyisäntä. Tästä on vähän piirtänyt näitä elementtejä, mitä cyberpalmulaisuuteen minusta kuuluu, että siinä on tuollaista niinku nostalgiaa. Sitten on tosi tällainen viimeistelemättä. Näette tossa, niin ei ole kuvakäsittely kauhean kummosta, että miekin osaisin tuon tosta paremmin korjata, mutta se on jäänyt tollaseksi niinku tosi niinku kiireellä tehyksi. Kauhuelementtejä, siellä on tuo Viking Sally kansi, näette tuolla alhaalla, ja sitten on tommonen aivanmoinen monsteri tuolla oikealla. Näkyykö tää hiiri, jos minä näytän tää tässä. Ja sitten on tätä alkoholikulttuuria. Ja no henkilöpalvontaa, tää on Lehtistä Petri, kun tää on tästä niinku tää keskushenkilö. Tämmönen risteilyisäntä, jos joku ei sitä tiedä. No sitten on seuraavalle vuodelle tunnistettu tämmönen. Tässä on vielä enemmän näitä juttuja. Täällä on sit ihan jo mennään tällaisiin niin aika rankkoihin rikoksiin. Tää on tää Joutsenon leipomotapaus tässä, niin kuin näkyy tossa keskellä. Sitten on paljon taas tätä nostalgiaa, se on aromipesää ja henkilöpalvonta. Mie en tiedä kuka tää on tää ukko täällä, mutta aika isolle laitettu. Kauhuelementtiä ja julkkiksia ja sitten ihan
vainoamistakin tässä voisi sanoa, että on mukana. No niin, vielä sitten kolmas tästä jo alkaa, jos ei ole ikinä Cyberpalmulaista näkee näin niin yksityiskohtien määrällä, että tää on todella, ja siis todella tällainen amatöörimäinen tää jälki, mikä tässä on, niin tää näissä on niin yleisenä, että tää onnettomuuskuvasto, tuo World Trade Center tuolla takana. Sitten on tää tämmönen nalle, mikä on näkynyt tuolla aikaisemminkin, tää on tämmönen niin maestronalle. Niin semmosen, me laittaa Moodleen semmosen linkin, siitä on semmonen video tehty. Kuvissa, niin en oikein tiedä miksi se on aina täällä. Timote ja Mikkonen on kans semmonen aika iso hahmo täällä ollut sitten. Lahekisat, muistatte kun myllyllä kärähti ja Kirvesniemi ja moni. Joo, niin sitten tähän otin vähän näitä niinku elementtejä, mitä symboleita tässä on. Nyt kai monissa taiteilijoilla on jotain symboleja koulukunnista, mitä käytetään, niin tässä on tämmösiä niinku rikosjulkisasioita, mitä he käyttää. Ja sitten on tämmönen sitä käytetään. Sitten on näitä laivamaskotteja ja sitten maestronalle tässä kanssa mukana. Niin ja sitten että mietin tätä maestronalle, eli et tuskin on sattumaa. Että sehän on ihan samanlainen kuin minä ajan ruokalähdön mökille. Niin siinä on semmoinen moottorisahaveistäjä, joka tekee tällaisia hahmoja. Niin tämähän on ihan samannäköinen. Niin voitte miettiä oppimispäiväkirjassa, että mikä tämä suhde on tämmöisen niin itse syberneettisen itsetaiteen ja sitten tällaisen niin perinteisemmän niin miesten itsetaiteen moottorisahaveista. Täällä kirjoitelkaa sinne teidän kirjoihin siitä. Minä olen iloinen, jos siitä on pohdintaa sitten siellä. No, tää on sitten tämmönen teos, että tää ei oikein niinku liity tähän jatkumoon, mutta hyvin samaa olosta. Että on tätä niinku nukkehahmoa, sitten jonkunlaista maskottia, mikä kissa tässä onkaan, ja sitten on näitä niinku onnettomuus, onks toi nyt Kalasatamasta varmaan toi, en oo Helsingin nyt niin paljon liikkunut, että on varmaan ihan lentokonekin siinä on sitten. No sit jos mennään tähän, että miten tää tähän niinku kytkeytyy tähän taidekenttään, niin muistatte kun käytiin näitä barokkiajan teoksia, niin tää Matteissi, niin tässä on näette tätä niinku yksityiskohtaa, niin hyvin paljon samaa, mutta tietysti tää jälki on niin paljon viimeistellympää, mutta niinku voi jonkun kytkennän tässä nähdä. No sitten tässä, vitsi kun ei taas toi nimi näy, mutta Map of the EU, tää on tää Red San Andrew, kun tää on tämmönen kollassiteos, että se on tähän semmosia erilaisia juttuja tähän laittanut, että siitä se on sama. Mut sit toisaalta tää on vähän toimii niinku netissä, että jos laitatte Googlehaan Map of the EU, niin näette näitä kuvia. Niin se on siinä mielessä, tää on tosi tällainen samanlainen juttu kuin tää Cyberpalmu, kun ne on molemmat siellä netissä toimii. No sit mie kävin tuossa laivamatkalla, niin oli tällainen Valeri Monttikolkki ja kosmonautsioni Morespargetti. Niin tää on tällainen, että tässä siis niinku hän pystyy niinku ruotsalaista siileläiseen, olisiko tää Venetsia Biennaalis ollut sitten esittelyssä, niin tosi hienosti pystyy sitä niinku perimään ja viittauksia tuomaan, että tää on aika samanlaista kuin tuossa Cyberpalmulaisuudessa sitten, että tietysti toi on aika paljon banaalimpaa tuo, että mitä Cyberpalmulaiset tekee. Mutta siitä voi miettiä oppimispäiväkirjasta tätä yhteyttä omaa perintäänsä ja näin edespäin. No sitten on tietysti pakko nostaa nää Ovartaassi, eli kun käytiin ihan sitä itetaidetta erikseen, niin muistatte tämmösen Riskovin mielisairaalan potilaiden tekemiä teoksia, niin tää kytkeytyy siinä mielessä siihen, että jollain määrinhän näiden Cyberpalmulaisuakin tekijöitä, niin voi katsoa, että niillä on mieli vähän järkkynyt jossain määrin, mutta niin ei siihen nyt ota sen kummemmin kantaa, mutta voi näin arvioida. Ja tietysti kun itse taiteesta puhutaan, niin pitää Henry Targerista puhua, että niin kuin muistatte, niin hän teki sen melkein 15 000 sivuisen kirja, ja siinä oli näitä kuvituksia kanssa sitten, että no kyllä aika tietysti yksityiskohtia on, että ehkä niitä on vähän Cyberpalmulaisuudessa enemmän, mutta voitte analysoida, että miten tämä yksityiskohtaisuus niin tässä kytkeytyy sitten, niin mielelläni luen teidän ajatuksia tästä.
No sitten tästä Palmusta pitää vielä se sanoa, että kun näette, että eihän tää niinku Palmun jälki, niin eihän se muistuta lainkaan näitä cyberpalmulaisia teoksia, jos mennään tuonne takaisin, mennään nyt nopeasti tähän, niin ei näytä Palmulta ollenkaan. Mutta anteeksi, nyt pitää laskella, onko tää, no niin tämäkin, niin sitten ehkä se niinku yhtymäkohta siihen Palmuun löytyy tästä. Mä itse tutkin tätä ja laittelin näitä Palmun elämästä, näitä kuvia vierekkäin. Niin eikö teistä ala näyttää jo vähän Cyberpalmassa, kirjoittakaa sinne oppimispäiväkirjelmästä, niin tulee niitä mielipiteitä. Niin mun mielestä tässä alkaa niinku olla jo sitä, niinku, että se Palmun elämä kokonaistaideteoksena, niin siihen tää varmaan tää nimitys viittaa sitten. Minä olen tosi pettynyt, kun se ei vastannut sitä nämä kysymyksiä siellä futisfoorumilla, kuka sen kirjoittikaan. Mä joku kakkosnikki ollut taas. Joo. No minä kävin sitten Helsingissäkin juttelemassa ja kyselemässä tästä vähän, että mitä ihmiset on mieltä. Niin just tää kerroksellisuus, kantauttavuus, kaupunkielämän kuvaus, se ei ole vastaavaa löydetty. Joku koki, että olisi niinku aporiginaali unimaailmaan astunut, mutta no toisaalta toteaa, että Don Rosan sarjakuviin perustuu hänen tulkinta. Paljon detallia ja yksityiskohtaa ja tietysti tää Proust. Siellä on tää Madeleine-leivos, eli niin kuin saatatte tietää, niin Proust-kirjassa kadonnut aika etsimästä, kun Madeleine-leivosta haukataan, niin palataan sitten muistoissa tiettyihin ajankohtiin, mutta voitte siitäkin sitten pohtia. Kritiikistä, että tekijänoikeudet on vähän kyseenalaista. Joku totesi ihan, että itse teette idiotismia tuolla ilmoitustaululla. Puljukkojen kirjastokoneella vähän tämä aivoripuljana, siitä mie en ole ihan samaa mieltä. Ja tietysti tällainen kommentti tuli, että mie voisin tällaista tehdä, mutta just alkaa, että niin ässien matchi, muuta voisi tehdä. Muuten voisi tehdä, mutta sitten joo, se on omaperäisyyttä. No, tässä aletaan tulla tähän loppuun, että toisaalta tämä cyberpalmulainen taide tarjoaa tämmöisen raan tuulauksen urbaanista sykkeestä tavalla, jota ei ole nähty sitten varhaisen graffittiliikkeen. Toisaalta se on vähän semmoinen banaliteetilla mässäilyä internetissä asuvien ihmisten juttuun, eikä voi sanoa, että sillä olisi sellaisia kauhean suuria taiteellisia ansioita. Ja no voiko sitten sitä miettiä, mitä voi itse, että on internetkuvaston spatiaalista representaatiolla, niin onko sillä niin kuin arvo itsessään ansi, niin voiko tätä katsoa, niin pohditaan tätä vielä sitten loppukeskustelussa. Ja toisaalta on mielenkiintoista, että onko tämä Palmun-perikunta, niin tekisikö ne tästä niin kunnianloukkausprosessia, että voi olla, että Leila pitää tätä ihan kunnianosoituksena. Ja näistä tekijänoikeuksista, tuossa pitäisi lukea Bitsmarkia, jos tiedätte, se asetettiin 90-luvulla oikeuteen näistä räppimusiikki, niin kannattaa sitä tutkia netistä. No, tässä sitten vähän tätä tehtävää. Eli teette omaan cyberpalmulaisen teoksen. Älkää tehkö samanlaisia kuin toi, mitä tuossa on näytetty, vaan ihan oma ääni saa kuulua. Ja sitten jos analysoisitte tätä teosta, niin vielä tämmöisessä esseessä, ja vähintään 2 viitettä olisi hyvä olla. Ja tosiaankin aikakauslehti, niin se ei ole kirjallisuutta. Ja sitten vielä viimeiset 2 sivua tuohon oppimispäiväkirjaan. Palautus sinne samalle muille sivulle, niin Mutta me nähdään vielä siinä loppukeskustelussa, ja sitten niille, ketkä ei tule enää sinne, niin minä kiitän kurssista, ja toivotan kaikille oikein